Meidän yksikön toiminta on tarkoitettu mielenterveysoireisille, mielenterveysasiakkaille, kriisiasiakkaille, eli elämäntilannekriisi, jos on tullut vaikka avioero tai läheinen ihminen on menehtynyt tai mitä muuta elämäntilannekriisejä voi olla. Eli oikeastaan aika paljon masennusoireita. Sitten tietysti ADHD-asiakkaat on yksi ryhmä meillä ja sitten nämä elämäntilannekriisit. Meillä on hyvä ohjeistus siihen. Me ollaan katsottu ohjeet ja sitten meillä on tabletti siellä Neurosonic-huoneessa, missä meillä on Neurosonic-tuoli. Ja me pystytään siitä laittamaan asiakkaan kanssa yhdessä keskustella ja kartoittaen se asiakkaan tilanne, se ohjelma. Ja sitten me saadaan ohjelmasta säädettyä vielä yksilölliset säädöt asiakkaalle. Etenkin nukkumisessa on nähty vaikutuksia. Unenlaatu on parantunut ja on nähty enemmän unia. Ja sitten Neurosonic-tuolissa ollessani asiakkaat on kertonut, että se lähtee jaloissa tunteen lämmön tunnetta ja se välittyy koko kehoon ja tulee semmoinen rentoutumisen kokemus, kun meillä myös siinä Neurosonic-tuolihuoneessa kuuluu semmoinen rentouttava musiikki, johon myös pystyy asiakas vaikuttaa ja voidaan yhdessä valita, että mikä on se mieluinen musiikki. Mulla on yksi sellainen asiakas, joka oli sillä lailla, että on tämmöistä pitkäaikaista unettomuutta ollut. Hän kertoi, että aina kun hän on siinä Neurosonic-tuolissa, niin hän nukahtaa siihen. Hän aina sanoi, että toi on tosi hyvä, että se hetki kun hän siinä on, niin hän nukkuu. Itse olen työpäivän jälkeen jäänyt Neurosonic-tuoliin ja valinnut sieltä rentouttava ohjelma ja siitä sitten lähtenyt kotiin päin työpäivän päätteeksi. Mulla on ollut illalla työpäivän päätteeksi rentoutuneempi olo ja sitten se on vaikuttanut positiivisesti mun nukkumiseen, että mä oon nähnyt enemmän unia ja saanut palauttavat yöunet. Mä suosittelen ihmiselle, jolla esimerkiksi on ahdistusoireita, että just tällaisen parasympaattisen hermoston lepotilan aktivoimiseksi. Ehkä tai ei ehkä vaan kyllä nyt myös ADHD-asiakkaille, jolle ei vaikka tule lääkityksestä sellaista hyötyä, tai vaikka tulisi, mutta silti on semmoinen niin ADHD-oireisiin ja sitten just unettomuuteen. Mä ajattelisin, että aika monenlaisille ihmisille, kenellä on tämmöisiä lieväasteisia oireita. Ja sitten mietin myöskin oikeasti, että monta kertaahan sellaisessa vakavassa elämäntilannekriisissä tulee ahdistusoireita. Että elämäntilannekriisissä myöskin. Stressaantuneessa olotilassa ilman muuta. Samaa ajatusta. Stressaantuneissa tilanteissa, varsinkin kun elämäntilanteesta on niitä kuormituksia, niin ihminen voi olla myös fyysisesti kovin levoton. Vaikka vastaanotolla, niin sitten Neurosonic-tuolilla voidaan valita rentoutumisohjelma. Ja käy läpi, että mitä ohjelmia on, mitä säätövaihtoehtoja. Sielläkin oli uudessa sovelluksessa justiinsa se korkea, matala, että mikä merkitys myös niillä, niin silloin saa sen parhaan kokonaisvaltaisen hoidon, kun ne säädöt on oikein. Ja mun mielestä just toi, kun sä sanoit sitä, että kun ihmiset on, että heti mulle kaikki tänne nyt, niin just toi, että ymmärtää sen, että todellakin niillä on merkitystä, että millaiset värinät sieltä tulee, että sekin on oikeasti, että tässä on, siis mun silmäni on kyllä nyt tämän hetken perusteella auennut ja mä en ole koskaan ollut negatiivisesti ajatellut Neurosonic-tuolista, vaan nimenomaan positiivisesti, mutta se, että miten siis ihan mielettömän laajasti sitä voi käyttää. Mä kokeilin ensimmäisen kerran Neurosonic-tuolia. Mä en katsonut, mitä ne asetukset oli. Siellä oli vähän liian korkeat taajuudet ja mä huomasin, että siitä ei tullut ihan paras olo. Mutta seuraavan kerran mä syvennyin asiaan tarkemmin. Ja sitten mä laitoin ne säädöt hyvin pienelle ja mä huomasinkin positiivisen vaikutuksen, jolloin mä huomasin, että vähemmän on enemmän.